Mikä sä Heikki oikein nopeusrajoitus kaupunkiin? No paha heitit, mutta kyllä mä sanoisin, että 40 on semmoinen aika hyvä isoille väylille. Esimerkiksi tälle. Se on kumminkin 3 kaistaa per suunta. Niin en mä ainakaan 50 tähän laittaisi. Ja sitten tietenkin pikkukadulle se 30. Tässähän oli ennen 50 ja niin. Muutama vuosi sitten laskettiin 40. Ja kyllähän tämä tieprofiili on aika leveä. On. Jos katsotaan niin kuin kaistojen leveyksiä, niin tässähän pystyt periaatteessa kyllä ihan hyvin 50 ajaa. Mutta sitten jos me katsotaan tätä muuta ympäristöä, niin tuossa on bussipysäkki, pieniä lapsia, valo-ohjaamattomia suojateitä taitaa olla tässä matkan varrella. Niin kyllä se ihan perusteltu on, että tässäkin on 40. Vaikka se toki kritiikkiä aiheuttaa. Että tähän lähti aikoinaan, muistaakseni jostain, olisiko se ollut Tukholmasta liikkeelle tämä nopeusrajoitusten laskeminen. Ja Helsingissähän oli niin periaatteessa 50 lähes joka paikassa aikaisemmin. Ja niitä taulukoita, että jos ajat 50 tai 40, kuinka iso ero siinä on. Jos sä 40, niin sä ehdit mahdollisesti pysähtyä ennen kuin sä esimerkiksi törmäät jalankulkijaa. Mutta jos sä 50, niin sulla on vasta... Sä oot vasta aloittamassa jarrutusta. Niin, aloittamassa, että sä melkein 40 törmäät siinä. Kyllä. Se on näin. Et siinä on niin ihan järkyttävä ero. Siinä on. Tässä mä melkein sanoisin, että 30 voisi olla sopiva. Nyt me mennään 26 kilsaa. Ja mun mielestä tämäkin tää on ihan sopiva. Täällä on kuitenkin hirveästi tasa-arvoisia risteyksiä. Sitten tulee kavennuksia keskikaista. Tässä on 40, on nyt pannaan 40. Nyt on 40. Niin, on tämä aika. Tämä on nimittäin aika nopea. Aika hirveä vauhti tähän. On. Tässä alkaa jo auto heittelehtiä. Niin. Ja tässä tulisi heti mieleen, että 30. Ihan jees. Tämä on nimittäin ihan sopiva nopeus tähän. No mitäs tässä? 40. Tässäkin oli vielä, ei ole hirveän pitkään, kun tässä mentiin 50. Että... Tuli muuten nopeusrajoituksesta vielä mieleen se, mikä on mielenkiintoinen, niin tuossa itse kun ajeli mökille päin länsiväylään, niin siellä oli laitettu uusi asfaltti siellä moottoritiellä. Mutta että nopeusrajoitus oli 80, normaalisti siinä on 100. Niin mä veikkaan, että aika monella on kyllä ihmetyttää, että minkä takia se on 80, vaikka siinä on just uusi asfaltti laitettu. Että siinä olisi niinku mahdollisuudet ajaa sitä 100 ihan kevyesti tavallaan. Sehän on tietenkin selkeä syy. Et jos se asfaltti on just laitettu, mikä siitä puuttuu, niin siitä puuttuu tiemerkinnät. Kyllä. Ja silloin kun tiemerkinnät puuttuu, niin silloin ei voida ajaa sitä suurinta sallittua. Kyllä. Mut autossahan on niinku nämä rakennettu nämä turvalaitteet nykyään niin, että 80 saakka niin se suojaa kyllä niinku täällä auton sisällä. Jos ajattelee niinku taajama-aluetta, jos ajat selvin päin, nopeusrajoitusten mukaan, turvavyö kiinni. 3 asiaa. Niin todennäköisyys siihen, että sinä tai sun autossa olevat henkilöt kuolee, niin on käytännössä 0. Ja on se tavallaan niin kuin, aika turvalliseksi mennyt niin kuin autoilu. Kyllä.